Joo, kuten alussa sanoin, niin käydään vielä tässä loppuvaiheessa vähän näitä perusasioita lävitse, ja tähän nyt ei millään saa kaikkea asiaa tietysti mahdutettua, mutta jotakin asiaa kuitenkin, ja pääpainona kevätrypsi ja sitten jotakin huomioita syysrypsistä, ja saa kommentoida ja saa olla eri mieltä. Olen yrittänyt välttää, kun tämän esityksen kanssa että räikeät asiavirheet olisi poistettu sieltä, mutta jos näette niitä, niin ne on hyvä katsotaan kuka uskaltaa niihin tarttua. Lohkon valinnastahan se lähtee liikkeelle, että rypsillä tämä viljelykierto on hyvä muistaa. Viljelykierto, että ei olisi niitä ristikukkaisia kasveja viljelty siellä lohkolla 5 vuotta. Siellä se möhöjuuri, mikä nyt on oikeastaan se pahin siellä. Pahkahomekin on paha, mutta möhöjuuri on vähän semmoinen, että sitten kun sille lohkolle tulee se möhöjuurisaastunta, niin siinä sitten kestää kyllä, että se möhöjuuri sieltä pois lähtee, niin äkkiä 10 vuotta voi mennä. Nyt en osaa sanoa tarkkaan, että onko niin kauan, mutta tiedän se, että kauan siinä kestää. Rapseissa taitaa olla nyt sitten ainakin yksi lajike, mikä on jalostettu siten, että se kestää tuon möhöjuuren, mutta ei ole kevätrypseissä semmoista ei vielä ole, mutta. Esikasvina viljat, nurmet hyviä. Yleensä viljakki on se, että siellä on sitten tavanomaisessa viljelyssä, niin se on pääsääntöisesti se on puhdas pelto, jos siellä on käyty ruiskun kanssa rikkoja torjumassa, ja nurmet, jos ne on puhtaita, niin ne on hyvät. Nurmen jälkeen se maanrakenne on hyvää. Kumina esikasvina syytä välttää lähinnä sen takia, että siinä on riski siitä, että sinne kuitenkin, jos sinne jää sitä kuminaa sinne se kumina sadonkorjuun jälkeen ja päättämisen jälkeen, niin se sitten siellä rypsin seassa niin aiheuttaa ongelmia siihen laatuun. Eli sinne tulee sitä rypsiä nousee ja rupeaa kasvamaan siellä rypsin seassa, ja sitten se kumina päätyy meille asti, jolloin se on ongelmallinen meillä. Sitä ei oikein saa lajittelemalla pois. On nyt pari erää ollut semmoista, että niitä on yritetty ja kaikkia kokeiltu, mutta on haasteellinen saada pois lajittelemalla, ainakaan täysin puhtaaksi. Ja sitten se, että se tarttuu, se on öljypitoinen kasvikuminakin, niin se tarttuu se haju siihen rypsiin. Niin siinä olisin kyllä tarkkana, ja sitten siellä on myös sitten se pahkahome, on tuon kumina isäntäkasvi. Rikkaisilla lohkoilla Clearfield-lajikkeet, Aurea on ollut aikaisemmin, nyt on tulossa varmaan Kuutar jatkossa. Ne on ihan käyttökelpoisia aineet näille Clearfield-lajikkeille, niin ne on varmaan saattanut aavistukset verran nyt heiketä sitten, mikä on tämä Glentica nyt taitaa olla, mikä siellä on käytössä. Mutta se on ainakin ollut ihan käyttökelpoinen, itse on sitä. On saanut sillä, jos on ollut haasteellisia lohkoja, niin kuin itsellä on ollut multa maita ja näitä, niin niissä on ollut vähän sitä rikkapainetta aina enemmän tai vähemmän, niin tuolla on saanut puhtaana kyllä sitten tuolla Clearfield-menetelmällä. Nurmen uusiminen rypsi suojakasvina, siitä on tullut jonkin verran kysymyksiä, ja olen viljelijöiden kanssa sitä keskustellut, ja sitä on ruvettu käyttämään kyllä enemmän ja enemmän sitä kuulee, että sitä käytetään. Se onnistuu kyllä. Jotkut on sanonut, että onnistuu paremmin kuin vilja olisi suojakasvina siinä. Onnistuu, että kunhan siellä nyt on se rikkatilanne on hallinnassa, niin pitäisi onnistua hyvin. Syysrypsillä läpäisevät maat, viettävät lohkot, ne on hyviä. Sitten muokkauksesta, kylvöstä, lannoituksesta, kaikki yleisimmät, kevätrypsillä kaikki yleisimmät noin muokkauskeinot on käytettävissä, kunhan se kosteus säilyy. Se on nyt, nämä kevät on, mitä tässä ainakin alaudella ollut, niin ollut sellaisia, että hyvin kuivaa on kyllä ollut siellä kylvöjä aikaa, että kyllä sitä on varovasti pitänyt mennä pitelemään sitä maata, että ei se kosteus sieltä karkaisi taivaan tuuli. Että kevyt muokkaus
kevyt muokkaus on ihan hyvä konsti. Ja toki jos maalaji on semmoinen, että kestää keväällä kyntää, niin eikä siinä, kyllä se itsekin on sen tehnyt ja ihan onnistumisia sitä on tullut, mutta siinä saa olla vähän katsoa säätiedotusta kyllä sitten, että se saisi sitä kosteutta. Se on pieni siemen, niin se aika, niin kuin tuossakin on se kylväsyvyys, niin se aika pintaan tulee, niin siellä se tarvitsee sen kosteuden kyllä. Sitten tuosta on tuo siemen määrää, se on nyt vähän, käsityksen mukaan se on vähän ollut, sanotaan näitä vähän vaihtelua siinä, että aikaisemmin se on varmaan ollut pienemmällä määrällä, mutta nyt se on taas mennyt ehkä vähän isommalle määrälle, että mitä laitetaan. Se vähän vaikuttaa siihen kasvuston rakenteeseen, minkälainen siitä tulee. Harvemmalla tai pienemmällä siemen määrällä, niin sitä saadaan, se ottaa kyllä hyvin sen tilan haltuun sieltä, mutta siitä tulee todella, sitä varresta tulee sitten, kun on vähän pienempi siemen määrä, jos on vaikka 4 kiloa, niin sitä varresta tulee paksu ja se ottaa kyllä hyvin iso siitä tulee. Mutta tietenkin siinä on sitten se, että jos se perustamisessa on, että se kärsii kuivuudesta tai vaikka kirpat syö niitä, niin sitten siinä pitää tavallaan olla sitten vähän, siinä ei ole sitä pelivaraa välttämättä niin paljon enää, että tuolla isommalla siemenmäärällä siihen jää jonkin verran sitten, se kestää sen, että siellä tapahtuu niitä, jos kirppoja on tai jotain muuta, niin se kestää sen vielä sitten siinä. Mutta se on nyt, siinä on sitä vaihteluväliä ja se on hyväkin, niin se on aika tarkka säätää välillä ne kylvökoneet sitten. Että. Kylvön takarajana, tämä nyt puhunut tästä niin alavuuden alueesta, että sitten jos on eri kasvupyhykkeitä, niin sitten vähän siihen malliin asiaa miettii, mutta sanoisin, että kesäkuun toinen viikko kevätrypsillä. Luomussahan hyvin yleisesti se tehdään niin kuin se myöhästetty kylvö, että se on siellä hyvinkin kesäkuun ekalla viikolla, ja en näe sitä syytä, että miksi ei tavanomaisessakaan sitä voisi tehdä. Ihan hyvin se voisi sielläkin tehdä, siinä vaan ehkä sitten pitää miettiä vähän sitä, että sen typpilannoituksen määrä ja sen lohkon valinta, että jos siellä on typpeä valtavasti käytettävissä eloperäinen maa, että kuinka pitkälle se sitten mahtaa mennä se sadonkorjuu, niin sitä kannattaa aina sitten, näitä asioita kannattaa harkita. Mutta kuten sanoin aiemmin, niin lämpösummaahan nyt on kertynyt hyvin, niin ei ole ollut ainakaan omilla lohkoilla ei olisi ollut mitään ongelmaa kylvää kesäkuun puolella. Nyt on kylvänyt oikeastaan siinä toukokuun lopussa sitten. Lannoitus perustuu viljavuusanalyysiin. Siinä nyt ei mun mielestä, ainakaan en itse ole tehnyt mitään sen kummempia kommervenkkejä, paitsi jaettua lannoitusta olen käyttänyt itse asiassa justiin silloin 2-3 vuonna annoin sen 2/3 typestä kylvöyhteydessä ja tarkoitus oli antaa 1/3 sitten myöhemmin, mutta siellä oli niin paljon kuivuutta, kärsi kuivuudesta, niin en sitten sitä lannoitusta tehnyt. Siellä on myös se, joo, siellä on myös sitten pahkahome riskinä sitten kyllä siinä. Muuta nyt en osaa siitä sitten sanoa, että mikä voisi olla, mutta se pahkahome nyt ekana tulee mieleen. Sitten toi kerääjäkasvirypsillä, se on mahdollista ja se on järkevää ainakin, jos katsoo nyt nykyisiä tukiehtoja, niin siinä se on kyllä järkevää, mutta siinä just se rikkojen torjunto ja sitten se kasvuston pystyssä pysyminen. Eli siinä sitten se siemenmäärän käyttäminen, niin siinä ehkä harkitsisin sitten vähän maltillisempaa siemenmäärää, että saadaan sitä kasvustosta vähän rotevampi, ettei ei käy sitä, että se menisi ainakaan aivan maata myöten ja sitten kasvaisi lävitse sieltä se kerääjäkasvi. Tähän mä haluan pienen breikin. Jos käytetään heinämäisiä kerääjäkasvia, niin heinämäiset kerääjäkasvit on Fusariumin punahomeen eli näiden donitoksiinien kantajia ja isäntäkasvia. Rypsi on tosi tärkeä katkaisu vuosi näille
punahome fusariumille, niin ehdottomasti jättäkää ne heinämäiset kerääjäkasvit pois, että saatte sitä rypsistä hyötyä siinä viljelykerrossa. Eli jättäkää se kerääjäkasvi pois sieltä. Joo, kyllä se oli hyvä tarkennus, varsinkin justiin jos on tarkoitus laittaa rypsin jälkeen viljaa, niin kyllä. Tai heinää. Niin. Tai että niin kuin jos vaikka on heinää, niin että jos rypsin jälkeen tulee heinä, niin onko sillä merkitystä sitten? Joo, koska ne doniongelmathan on nyt viljoossa. Ne on niitä fusariumisieniä, jotka se aiheuttaa. Ja nurmet, heinät, on ne sitten raiheiniä tai vastaavia, niin ne on sen fusariumin, niin joo, kyllä. Fusariumin isäntäkasvia tai tällaisia. Kyllä. Pitää yllä sitä painetta. Ja rypsiku olisi tosi hyvä breikki siihen fusarium-paineeseen, niin sieltä kannattaa ehdottomasti jättää pois kaikki heinämäiset. Niin just, kyllä. Joo. Ja sitten tuosta rikkilannoituksesta, että 1:5 on semmoinen nyrkkisääntö, mikä siinä kannattaa ottaa käyttöön. Tässä on kuvia omilta pelloilta. Olen yrittänyt ottaa mahdollisimman huonoilta lohkoilta kuvia ja mahdollisimman rumia peltoja kuvattavaksi. Tämä on silloin justiin 2-3 vuodelta, että tämä on niin kuin kylvöstä 5 vuorokautta, niin se on tullut pintaa. Miksi tämä on niin kuin oleellista, niin on nämä kirpat, että saadaan se tavallaan siinä, että se paras torjuntakeino on se, että se saadaan mahdollisimman nopea se alkukehitys siinä. Ja siinä korostuu sitten se, että se on sitä kosteutta siellä maassa ja se lähtee nopeasti pintaan. Että ne ei tavallaan ei ole sillä niin kuin hidasta se kehitys siinä sitten ne kirpat pääsee helpommin siellä käsiksi niihin ja aiheuttaa enemmän kerkeivät syömään, mitä ne kerkee kasvamaan, se rypsi siellä. Tuossa näkyy se torjuntakynnys, mikä on. Se varmasti vaihtelee vähän vuosittain ja aina niitä on varmasti jonkin verran pellon pientareilla. Nyt ainakin omien kokemuksen perusteella, mitä omia lohkoja on, niin ei ole ollut ongelmaa parina vuotena. Alkukehitys on ollut aika nopea. Että alle viikossa on nyt tullut kuitenkin pintaa ja kasvu on ollut niin nopeaa, että pellon reunoilla on näkynyt muutamia syöntijälkiä. Keskellä lohkoja ei ole juuri ollenkaan. Mutta jos tarvitsee torjua, niin se kannattaa tehdä. Retroideilla niitä pystyy torjumaan. Ja ruiskutus lämpimällä kelillä silloin, kun ne on liikkeellä ne kirpat. Tuossa on vielä kuvaa siitä samaisesta lohkosta 15 vuorokautta kylvössä. Siellä näkyy hyvinkin sitten tullut pintaa ja on tullut myös vähän oheiskasveja sinne ruvennut tulemaan. Tämä on itse asiassa juurikin aurea-lajike ja tämä on kylvetty siten, että aluskasviksi on laitettu valkoapila ja se on kylvetty siten, mulla ei ole kylvökoneessa piensiemen laatikkoa, vaan tämä on sekoitettu se valkoapila siemen siihen rypsin siemenen sekaan. Se oli semmoinen kokeili, että miten se onnistuu ja onko lajittuminen siellä siemensäiliössä ongelmana. No ei ollut ongelmana ja onnistui kylvö siinä mielessä ihan hyvin. Ja tämä on 27 vuorokautta kylvöstä, että siellä näkyntäkirppoja näkyy, mutta se kasvutahti on niin nopea, että ei ne kerkeä sitä aiheuttamaan merkittävää haittaa sille rypsille. Ja siinä on vielä samasta lohkosta. Vähän näkee sitä, että miten se kehitys siellä etenee. Siellä rupeaa näkymään jo sitten, että siellä näkyy niitä oheiskasveja, siellä on savikkaa ja juolavehnää on ja tämä oli vähän ongelmallinen lohko ollut aina tuon rikkojen kanssa, niin. Sen takia valittiin aurea siihen, joka on Clearfield-laike, niin sain sieltä sitten
vähän sitä putsattua sitä pois sitä tavaraa. Sitten näistä rikkakasveista galera plus kiinnite yleisesti käytetty tehokas savikkaa. Savikka on niin kuin meillä puristamolla aika haasteellinen ollut. Ei pienet määrät ei sinänsä haittaa tai ei ole ongelma, mutta sitten välillä tuntuu, että sitten kun sitä jollakin lohkolla on, niin sitten sitä kanssa on, koska ne erät välillä on sen näköisiä, että siellä on sitten 10%, 15% siinä kuormassa on savikkaa. Niin se on aika haasteellinen ollut kuitenkin. Se on se siemen aika lailla sama kokoinen kuin pieni rypsin siemen on. Niin siitä se on kyllä semmoinen, mitä kannattaa vähän seurata. Isommat rikat saa lajittelemalla kyllä pois, mutta esimerkiksi tuo savikka on niin pieni, niin se on hankala olla. Ja sitten jos on juola-ongelma tai hukkakaro-ongelma, niin esimerkiksi tarkaa on itse käyttänyt. Sitten kun puhuin noista Clearfield-lajikkeessa käytössä toi Glentica, sitä en nyt tiedä, Kari varmaan ehkä muistaa, säästääkö apila. Sehän on siitä Gledaposta paljon lievempi versio. Se Gledapo säästi apilan, niin toikin sen säästää. Joo, no niin, kyllä. Joo, kyllä. Joo, ja siinä on tosiaan käyttänyt itse on käyttänyt tosiaan sitä, kun se säästää se apila, niin se on ollut sitten mulla siellä se valkoapila siellä aluskasvina. Nykyään tukiehtojen mukaisestihan se ei sitten käykään tuonne kerääjäkasviksi, että siinä pitää olla sitten se heinämäinen mukana, mutta olen perustanut sitten puhtaan valkoapilakasvuston sitten jättänyt seuraavaksi vuodeksi siitä sitten. Maanvaikutuisia aineita on toi Defrinol. Siitä mulla ei ole kokemusta ei ole, mutta se on sanotaan, että sieltä edullisemmasta päästä ja joidenkin viljelijöiden kanssa, jotka on siihen tavallaan sen saloihin opetellut, niin ne on tykännyt siitä ja varmasti tehokas aine, kunhan huomioi sen, että orgaanista aineesta ei ole yli 8%, eli vähän lohko mukaan pitää sitten valita. Anteeksi, mitä? Joo, niin voi olla, joo, kyllä. Eli sekin on siinä niin kuin huomioitava tosiaan ne pohjavesialueet ja että minkälaiset aineet niille käy. Ja tosiaan lohkovalinnallisella nopealla kasvun lähdöllä. Ja sillä vaikutetaan siihen, paljonko sitä on mahdollisesti rikkaa siellä sitten. Tässä vähän yrittää kirja aikataulua. No sitten tärkeä tietysti on tämä rapsikuoriainen, eli syö kukkanuppuja, siidepölyä ja varauduttavaa torjuntaa joka vuosi ennen täyskukintaa. Ja on ihan kirjoittanut tähän nyt sitten nämä aineet, mitä siihen kannattaa käyttää. Mospilanilla aloittaa ja jos tarvetta jatkaa sen jälkeen, niin sitten Maprikki. Esimerkiksi Karateseonilla taitaa olla hyöksyntä olla, mutta ei kannata käyttää. Voin sanoa melkein suoraan, että ei kannata käyttää. Resistenssejä kantoja, niin siitä ei luultavasti ei ole mitään hyötyä ole siitä. Ja tärkeää, että ruiskutus tehdään yöllä. Ohjeessa on varmaan, että taitaa olla jossakin oliojakin joskus kelloaikoja ilta 9 aamu 6 sillä välillä, mutta mä oon tehnyt sen yöllä ja ihan sen takia, että siellä ei ole niitä pölyttäjiä, ei varmasti ole lennossa sitten, koska se vie ne viljelijän kaverit sieltä samalla tavalla kärsii siitä sitten, että jos siellä on niitä pölyttäjiä lennossa jo, niin ne kyllä lähtee siitä sitten kanssa samalla käsittelyllä. Ja vettä kannattaa käyttää vähintään sen 200 litraa, että levittyy mahdollisimman tasaisesti kasvustoon. Ja tässähän näitä näkyy sitten. Joka vuosi olen ruiskuttanut vähintään kerran, joskus 2. Riippuu vähän vuodesta, että mitenkä niitä on, mitenkä niitä esiintyy, kuinka paljon. Mutta tuolla niitä tosiaan näkyy sitten. Pahkahomesta
viihtyy tiheässä kosteuskasvustossa ja leviää myös viereisiltä lohkoilta tuulen mukana sitä pahkahomeitiöä. Torjuntakynnys on oikeastaan sitten tuossa, että jos on edeltävinä viikkoina kukintaa satanut runsaasti, niin sitten on suositeltavaa tehdä kyllä. Ja jos kasvusto on tosiaan hyvässä kasvussa ja on oikein rehevä, niin mutta on nyt voinut ainakin olla sellaisia vuosia, että on ollut vähän enemmän kuivuuden kanssa ollut enemmänkin haasteita, mutta nämähän tietysti aina paikkakohtaisia sitten. Vähintään 200 litraa vettä, mieluummin 300. 400kin on ihan sallittu ja varmasti hyvä. Ja tässä on taas kuvaa siitä 50 vuorokautta kylvöstä. Tässä kuvassa ehkä pahkahomeen torjunta olisi vähän ehkä myöhässä. Tässä on jo terälehtiä lähtenyt tippumaan. Niin. Ja se ruiskutus tosiaan tehtiin niin kuin täyden kukinnan aikaa ennen kuin terälehdet tippuu. Puinnista ei kannata aloittaa liian aikaisin. Se on niin kuin ehkä se tärkein, että ei kiirehdi sinne pellolle. Ja jos sieltä käy niitä katselemassa, niitä availee niitä lituja ympäri sitä lohkoa, että jos niistä kerätystä siemenistä yli 10% on vihreitä, niin sitten vaan pitää malttaa. Se kysyy kyllä vähän hermoja sitten, koska se saattaa tuntua siltä, että se ei, niin kuin, edistystä ei tapahdu, mutta kyllä se viikonkin kun maltaa odottaa, niin kyllä se yleensä on kannattavaa. Ja sitten siitä ei välttämättä kannata hämääntyä, jos käy pellon lohkolla vierestä katsomassa ja näkee, että siellä on lituja auki, ne saattaa olla sitten linnun avaamia. Että kannattaa sitä kasvustoa katsoa sieltä keskeltäkin sitten, että pellon reunoista linnut tykkää niitä ainakin varistella. On se huomannut ainakin. Puimurin säädöstä sen verran, että aloittaa siitä ohjekirjasäätöjen mukaan, ja jos johonkin suuntaan säädetään, niin sitten ainakin itse on puintiväliä heti reippaasti pistänyt isommalle. Yrittää saada se korsi mahdollisimman ehjänä niin sanotusti puimurin lävitse menemään, että ei silppua sitä siellä puintikelalla pieneksi pöpenäksi, että se tukkii siellä sitten seuloja. Ja pyrkii siihen, että puhui puhdasta tavaraa ja vähän niitä puintitappioitakin siellä käy vähän seuraamassa, ainakin kun aloittelee, niin saa ne säädöt siinä kohdilleen sitten. Ja siihen vaikuttaa tietysti sitten pellon kosteus ja aamulla voi olla vähän erilainen säätö kuin illalla sitten, että kun se kosteus siihen vähän vaikuttaa. Pystyterää jos on, niin helpottaa puintia. Itsellä ei sitä ole, on kyllä pärjännyt, mutta rypsikasvusto tyypillisesti tahtoo vähän mennä nojalle ja johonkin suuntaan sitten, kun se tuleentuu, niin helpottaa kyllä hommaa paljon. Ja tässä on vielä vähän kuvaa siitä, miten sitä voi sitä tuleentumista lähestyä. Siinä on kuvasta nyt ei välttämättä kovin hyvää selvää saa, mutta valkoinen A4, jonka päälle on kerätty siemeniä, sitten ne on teipattu siihen ja litistetty. Ja niistä sitten katsotaan, että miltä se sisus näyttää. Sitten kun se on vihreä, niin se on raaka, ja sitten kun se on keltainen, niin se on kypsä. Hyvinkin selkeää on. Ja ei ole nyt ollut ainakaan puristamolla niin kuin sillai merkittävää ongelmaa parina vuotena, että lämpösumma on tullut. Ja tuossa on sitten puinti ollut tuohon ajankohtaan, ja kuvasta ehkä saattaa nähdä, niin ollut harmaa se kasvusto kyllä hyvinkin. Ja toi on kuva tuosta ennen kuin on kipannut kuivaajaa, niin se nyt on ollut aika hyvä puhtaus siinä. Ja tuossa toi sai tosiaan sen vähän sitä laadusta, niin toi sai sen 60 kiloa typpeä kylvöyhteydessä, ja maalaji oli karkea hieta, erittäin runsasmultainen, ja siellä oli se valkoapila sitten alla. Ja öljypitoisuus oli 41,6.
Eli siinä mielessä ihan ok, satotaso oli heikko, että kyllä se käisi siitä kuivuudesta kärsi, eli jäi johonkin 1200. Mutta siinä mielessä olin tyytyväinen kuitenkin siihen, että olin tehnyt se jaetun lannoituksen, koska ne olisi mennyt varmaan se typpilannoitus olisi siellä mennyt hukkaan sitten. Ja koska tarkoituksena oli sitten seuraavana vuonna, että sinne jää se valkoapila ja siellä vähän niin kuin ladataan sitä peltoa sitten tulevia vuosia varten, niin ei sitä typestä siellä maassakaan nyt olisi sille valkoapilalle hyötyä juurikaan ollut. Kuivauksesta sen verran, että vastaanottorajana alueiden öljynpuhdistamalla on 8. Kuivajan puhdistuksesta elevaattorin pohja tärkeä, siellä yleensä sitten jäästä viljaa enemmän tai vähemmän, ja sitten se varastosiilon pohja tai kärry, mihinkä varastoi tai mihinkä nyt varastoikaan, niin sitten se on puhdas. Ja sitten se, että se aloitetaan se kuivaminen hellävaraisesti, että jos nyrkkisääntö on se kuivauslämpötilalle se 80 astetta miinus puintikosteus, että jos se nyt on sen 20 se puintikosteus, niin se on se 60 sitten. Sillä on hyvä lähteä liikkeelle ja sitä voi sitten, kun se rypsi kuivuu, niin sitten vähän nostaa sitä, mutta tähän tyyliin, kun sen tekee, niin ainakin se on tarpeeksi varovasti sitten. Esipuhdistajaa kannattaa käyttää, jos sen vaan saa säädettyä tarpeeksi pienelle. Itsellä on Arskan kuivuri ja siinä on se esiputsari semmoinen, että sen saa kyllä hyvin säädettyä sillä lailla, että sitä saa paljon sitä pölyä pois, paljon semmoista surkastunutta rypsiä, kehittymätöntä rypsiä, niin se on kaikki sitten tavallaan siihen laatupuoleen lisää, mitä sieltä jää sitten turhaa pois. Niin sitä kannattaa kyllä käyttää, jos on vaan mahdollista. Niin. Joo. Sitten voi varmaan tuosta vielä. Ja tässä on tämä nyt on ollut aika vanha taulukko, mutta sillä lailla käyttökelpoinen löytyy vielä jostakin viljelyoppaista löytyy nykyäänkin vähän se, että siemenen lämpötila kuivurissa, että mikä on se turvallinen alue. Varastoinnista tosiaan huolellinen kuivaus ja jäähdytys ja tarkistakaa se kosteus mieluusti ennen kuin laskette sitä siiloon sen jäähdytyksen jälkeen, ettei tule siinä jäähdytyksessä yllätyksiä. Sillä on vähän erilaiset vaikutukset sillä, että jäähdytetäänkö sitä keskellä päivää, kun ilmankosteus on alhainen, vai jäähdytetäänkö sitä illalla, jos on sumua. Niin sillä on vähän erilainen vaikutus, sillä voi olla siihen sitten ja sillä jäähdytysajalla. Kuivan kennostoa ei kannata varastoida sitä. Se ainakaan pitkä aikaa. Se on, kun se pääsee sinne tasaisesti ilman kanssa tekemisiin siellä kuivaan kennostoissa, niin se vetää sen kosteuden takaisin itteensä ja sitten sen saa uudestaan kuivata sitten hetken päästä. Herkkä virhehajuille huomioitava, jos on kuminaa kuivaajassa. Niin. Nämä on hyvä muistaa, nämä jälkitoimepellolla, jos sinne jää puimattomia aloja tai sitten se jääntirypsin, niin suosittelen kyllä puinnin jälkeen tai sanotaan ennen seuraavaa kevättä, että se muokkaus tehdään kevyt muokkaamalla, ei kyntämällä. Siitä saa herkästi sillä se rikkakasvi itsellensä saattaa saada sitä rypsistä ja se on taas sitten ongelma siinä möhöjuuri näkökulmasta, että jos siinä jää sitä rypsiä sinne maan sisään haudataan ja se sieltä tulee, niin siinä on ongelma, että rypsin jälkeen se maa ainakin jo itsellä on huomannut se, että hyvin kuohkeeta on ihan vetänyt joko lautasmuokkaimella tai jopa jouspiikijäkeellä vaan keväällä. Eikä ei ole mitään, niin sanotusti ei ole tullut haravaa siitä jouspiikijäkeestä, vaan se on ollut niin haurasta jo se varsi ja korsi siellä, että se on vaan mennyt poikki ja parin kertaa jouspiikijäkeellä, niin se on ollut sitten niin kuin siinä. Ja siinä on sitten kuvaa siitä
toimitushetki siinä on laittamassa siilosta tuonne peräkärryille on laskemassa tavaraa. Niin. Joo, se oli se esitys siinä. Oliko kysymyksiä? Heräskö kellekään? Siellä on kysymys. On, itse asiassa taitaa olla tämän vuoden, nyt sellainen muistikuva, että tämän vuoden loppuun asti on niin käyttölupa. Semmoinen muistikuva oli nyt, kun se jostakin olisi sen lukenut. Osaako kukaan sanoa siihen? Itse kyllä nyt viime heinäkuussa perustin syysrypsyn, mutta esikasvina oli nurmi ja oli sen verran puhdas, että ei tarvinnut sitten rikkoja ruveta edes torjumaan. Nyt en muista kyllä sitten, että mitä siellä olisi ollut vaihtoehtoina. Onko Karilla muistikuvaa? Syysrypsi rikka. Ne putisaanit siellä on käytössä, sitä voi käyttää. Joo, putisaanit, että siellä sitten hintalappu taisi olla vähän kovempi, jos oikein muistan. Niin putisaan oli vähän hintavampaa aina, mutta taas sitten, että varmaan yrittää mieluusti tietysti valkata sellaisia puhtaita lohkoja sinne sitten, niin siinä kanssa säästää aina penni, mutta tottahan ne ruiskutukset pitää tehdä, jos se tarvitsee.